Tulee no. Noniin, tästä starttaa eeppinen bikepacking-reissu. Isä ja poika laatuaika. Kamat on vimpan päälle pakattu. Ei mitään hajua, että onko kaikki mukana, mutta parin tunnin päästä kohtis. No niin, ensimmäiset kilometrit on ajettu ja meillä on kohteena Hautajärven laavu. Meiltä kotoa on 40 kilometriä suurin piirtein. Aika suoraan kun ajellaan. Aurinko laskee, mutta aika lämmin on vielä, että ei tarvitse pitkiä vaatteita vielä päälle laittaa. Kovassa lämmin yö. Toivottavasti. Ja mukava reissu. Mukavaa. Käsittämätön juttu, että eletään syyskuun loppuun. Kello on kohta 8 ja täällä on niin lämmin, että voi painaa sortsit jalassa, teepaita päällä, eikä minkäännäköistä tietoa siitä, että kylmässä. Tää on mahtavaa. No niin, Kontiolahden kirkonkylän katuvalot jäänyt taakse ja lähdetään painaa ensimmäistä pimeää pätkää. Musta on tie, mutta hyvät valot. Toivottavasti kestää akut meille. Kestää. Äsken ajettiin 3 euro risteyksen ohi. Lähestymme kohdetta. Joo. Ollaan tultu tähän keskelle pimeyttä ja tääpä on hauska juttu, että en tiedä näkyykö kamerassa, mutta taivaallahan se loistaa ihka oikea otava. Suoraan. Tässä on toinen. Pienen pööpölyn jälkeen ollaan löydetty perin Hautajärven. Ja Pyryllä ilmeisesti tekninen pulma. Viimeisellä metrillä niin meni Älä sotke nyt sormia. ketjut tonne pinnalle. No niin, selvitelläänpä tää kohta. Nyt ois sammutusveden hakureissu. Ja siihen järveen. Ja. Joo, toisessa sangossa oli reikä pohjassa. Yksi riittää. Eikö totte näes vallokka? Näin, tuli valasse. Nyt päästään syömään retken kohokohta. Vuoteen sijaus käy. Valo vähän hilisen mulle. Nälkäinen mies saa makkaraa. Maistuu nuoriselle hodjot. Itselleen tyyli. Pari ykstöä meni. Kello on 23.
Mitä sinun on pyrii? Sitä aamupuurolla seuraavaksi. Mukava työtä. Aamiainen on katettu. Ja tällä kertaa retkiveitsenä pyryn itsensä takoon. Todellinen selviytymisveitsi. Polttapuut seuraa. Kamat pakattuneen. Alkaa kotimatka. Hautajärven Laavo oli mukaan vessalle. Aivan ehdottomasti 5/5. Harvoin näkee noin hienoja ja hyvässä kunnossa olevia Ei uitu. Puita oli. Kaikki oli viikolla. Oli ihan mukava. Päästiin myötätunnolla vielä paikalle ja ei tullut siitä sitten kyllä. Kotimatka voi olla vähän enempi vasta tuli. Sitten se starttaa kotimatka. Hyvää matkaa. Kyllä. Seis. Ja technical issues. Noniin, tekniikkamurheet selätetty. Uusi yritys. Let's go. Aurinko alkaa paistaa heti kun lähdetään pyöriin. Mahtavaa. Vasemmalle. Siinähän on ihan maisema. No niin. 3. uron risteys. Nyt lähdetään hakemaan uutta reittiä eilissä verran. Mukavia on ollut laskut, mutta aina tulee tää nousu. Sitten taas kauan kaivattu ylämäki. Jaksat? Eikä jaksa. Tää juomapullo tässä niin ei hirveän hyvin seistuttaa ajan. Joo, auto. Mutta maisemat on komeet. Romolla on kaunista, mutta ei näy Romon keisaria Kimmo Turusta missään. Se meitä vähän ihmetyttää. Nyt tarkkana. Vaarallinen risti. Eli täysin. Muuttolintuja. Aika hieno. Viljapelto. Taustalla siintää lampia. Vielä linnut kaupan päin. Kyllä se on syksy. Pieni maastopätkä. Mutta gravelpyöräthän selättää tämmösen polun heittämällä. Ja
Kun tietää, että palkintona on Uuron ABC ja virvoittava jäätelö, niin ai. Kyllä se lapselle tulee hyvä mieli, kun saa jätsi. Kyllä, jaksaa pidempään. Loppusuora Häämöt. Viimeinen nousu takaan. Sitten pääsi alamäki. Joo. Loppu on pelkkää alamäkeä. Kotimetsän viimeiset pätkät. Mikä oli parasta reissussa, Pyry? No. Varmaan. Makkara. Niin. Pyöräily on mukava. Ja sää oli minun mielestä ihan mahtava. Vähän tuuli tänä päivänä vastaan, että ajaminen oli vähän raskasta, mutta syyskuun loppu ja täällä ajellaan sortsit ja teepaita päällä, niin ei mitään järkeä. Todella mukava. Home sweet home. Vajaa pari tuntia tänään. Samaa eilen. Perillä on. Kamat kesti. Miehet jakso. Kavareita.